Laskukuvetestä 3 rivistä, niin pikkanen poika löi tahtia. Kuppari lisäksi penkin päästä, sano kyllä se on aikaa mahtia. Vanha kiviään, nuoret siellä riiaa, eihän mulla ole näitä lapsia. No eikä se haittaa, kun poika kerran maittaa, vaikka harvoita hapsia. Suutari Eetu, kun toisella puolella se hakkasi rumpua pampulla. Mantaja Jussi, kun nurkasta lähti velipätäkin, se kaatui vangolla. Kissa se hyppäsi uunin päältä, mutta käpälässä kuumassa vellissä. Liitön sanoi, että ei ole kihtiä kissalla eikä. Onko teillä minkälainen historia tämän tapahtuman kanssa? Tämä on 10-vuotinen. Joo, olen ollut ihan alusta lähtien mukana tässä jakamassa palkintoa. Tämä on ollut suuri kunniatehtävä ja valtavan ihana iloinen tapahtuma aina. Että on upeata nähdä näitä pieniä lapsia, kun on niin innoissaan ja tosissaan ja kauhean vaikuttuneita tästä kilpailuvoitosta. Oletteko huomanneet niin kuin tässä vuosien varrella jotain muutoksia? No, minun mielestä tämä on vakiinnuttanut asemansa, että tästä on tullut oikein kansanjuhla ja tämmöistä voisi olla enemmänkin Helsingissä, että olisi näitä tiiviitä yhteisiä tapahtumia, missä ihmiset tapaa toisiaan ja lapset saa sitten leikkiä. Eli täällä niin kuin korostuu just tällainen yhteisöllisyys. Joo, ja semmoinen kylätunnelma. Minun mielestä tämä suuri kaupunki niin tarvitsee tämmöisiä paikallisia kyläjuhlia. Tämä on ihan fantastinen. Ja tässä meillä Helsingissä on niin upeat nämä merenrannat, niin on todella tärkeää, että niitä osataan tämmöisen kalastuksen kauttakin ottaa yhteiseen käyttöön.